takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sieltä toisten takaa Salo tulee. Näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää. Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää.